Hei, tervetuloa leikkausosastolle. Saapuessasi meille tänne toiseen kerrokseen, ilmoittaudu aluksi itse ilmoittautumisautomaatilla. Henkilökuntamme opastaa tarvittaessa. Ilmoittautumisen ja vaatteiden vaihdon jälkeen sairaanhoitaja käy kanssasi läpi leikkauspäivän kulun ja tekee tarvittavat alkuvalmistelut. Odotustilasta sinut haetaan leikkaussaliin. Leikkaussali henkilökuntineen on valmiina. Leikkauksen jälkeen vointiasi seurataan heräämössä. Päiväkirurgisesta toimenpiteestä siirryt kotiutusheräämöön odottamaan kotiin pääsyä. Jos toimenpide vaatii, vietät leikkauksen jälkeisen yön omassa huoneessa ja kotiudut seuraavan aamupäivän aikana. Tarvittaessa siirryt heräämöstä jatkohoitoon kirurgiselle vuodeosastolle. Toivomme, että hoitojaksosi sujui hyvin ja toivot leikkauksestasi nopeasti.